No niin, tänään tulee kans vähän erilaisempaa videoa. Tullaan tekemään PK:n purkamisesta ja kasausta videoja. Purkaminen nyt sitä ei mitenkään näytetä, mutta kasaamisesta tehdään semmonen niinku tutorial, että kerrotaan mitä se kokonaan kasataan oikein ja toimivasti. Niin. Eiköhän mennä hommiin silleen, että aletaan pyörää purkaa. Q-Tracks. Aletaan nyt pakokkoa kasailemaan. Kaikki on nyt puutsattu ja uusi tiivistyssarja on tilattu. Meillä on nyt kaikki mitä me tarvitaan tähän kasaamiseen. Tuossa on pakokon osat. Nyt aletaan kasailemaan tätä pikkuhiljaa, niin selitetään vähän paremmin ja näytetään vähän teille, että miten tää kasataan ja mihin kaikki meneekin. Ja tekin saatte tehtyä nää kotona ihan helposti. Noniin, elikkä aloitetaan tästä. Tällaista laipasta, isommista laipista, joka tänne tulee. Siihen vähän öljyä, niin kuin jokaisen muuhunkin osa, kun me laitetaan ne tänne paikalleen. Käännetään sylinteri ylöslasin ja tää kaari sisäänpäin. Se putoaa sinne noin. Tosiaan otetaan tämmönen pultti, Vittu. joka pitää sen laipan täällä paikallaan, joka on pudonnut. Otetaan tää, vaihdetaan siihen vaan O-renkaat ja jatketaan siitä. Pinnit, mitkä onkaan. Ne menee molemmille puolille näin. Nää voi kiristää silleen, että tässä kun näkyy tää pultin kanta, tää reuna tässä, niin tää on vaan samaa tasoa tän sylinterin pinnan kanssa. Eikä nää kun laittaa tasan, niin se on ihan tarpeeksi hyvä. Siitä näkee, että ne on ihan tasassa tässä kohtaa, niin se on hyvä. Valitaan tämmönen palanen, joka nostaa ja laskee sitä laippaa tuolla. Siihen me pitää ottaa pultti päälle, päähän. Jossakin öljytään. Sitten tää laitetaan poikittain tänne näin. Ja sitten kun se on pohjassa, niin käännetään
90 astetta. Sitten seuraavaksi me valitaan näistä 3 laajasta rattaasta systeemistä tää lyhyin. Ja se, kuten näkyy, ottaa tähän äskeiseen osaan kiinni. Tää rullaattaa tuohon äskeiseen osaan siihen loveen kiinni. Ja sitten kun tää pyörii tuolla ton kengän mukana, niin se nostaa ja laskee tuota laippaa täällä. Elikkä tää menee vaan näin. Pitäis mennä. No. Ja sitten kun tätä pyörittelee, niin se laippa nousee ja laskee. Sitten me otetaan nämä 2 laippaa, jotka jäi äsken jäljelle. Ja näistä se, jossa on 1 piste, tulee sylinterissä katsottuna tästä suunnasta vasemmalle puolelle. Ja se laippa, jossa on 2 pistettä, tuolla näkyy. Se, jossa on 2 pistettä, tulee tänne oikealle puolelle. Nekin öljytään. Ja nyt pitäisi vaan liukua paikalleen. Sitten nämä rullat, ei kun mitkä onkaan, ohjurit ja tappeihin yhä öljyä. Ja näihin jokaisen tappiin laitetaan 1 ohjuri. Ja sitten seuraavana tää hevosenkenkä. Hevosenkengässä näkyy nämä viivat, merkit. Tuossa on 1, 1 ja täällä on 2. Niin nämä linjataan näissä laipoissa ja näissä rattaissa olevien pisteiden kanssa kohilleen. Tässä on 1 ja tossa on toinen. Elikkä tästä nähdään, että tässä on nämä 2 viivaa koistettuna näiden 2 pisteen kanssa. Täällä on 1 piste 1 viivan kanssa ja täällä on sama homma. Ja sitten vaan tähän kengän päälle, hevosen kengän päälle vaan nämä viimeiset ohjurit. Ne napsahtaa tonne. No. Sitten tää laatta tähän päälle vaan, joka pitää kaiken kasassa. Ja... Eikö mites päästä? No. Sitten siihen vielä jostain pultit. Ja tää menee kiinni vaan 2 pienellä pultilla. Ja koska pienet pultit kyseessä, niin ei tarvii kovinkaan kireelle vääntää. Ja sitten vaan uudet tiivisteet ja loput osat kasaan, mikä on ehkä näin. Tosiaan kannattaa muistaa laittaa nämä jousten kiinnikkeet tänne paikalle myös. Noin. Sitten laitetaan vaan nämä lukitussysteemit, jotka pitää ton pultin paikallaan. Ei haittaa, jos joutuu vähän kääntää takaisinpäin tai johonkin suuntaan. No. Ja tälle puolelle sama käsittely. Ja sitten vaan laitetaan nämä kurkitusluukut paikalleen tiivisteiden kanssa mieluiten. Ja sitten lopuksi vielä vaan kansi paikalle. Ja jos porukka on miettinyt, että miksi tähän tulee tää tiiviste, niin nyt tepä tiedätte, siellä on kolo, johon pitää. Se on kolo, joka pitää tiivistä. Ja sitten vielä kansi ja kannen pultit oikeaan momenttiin.